Slytherin. Niin mä löysin tänään perunan. Hei, joku ruokakaan. Me lähdettäis nyt tässä näin purkamaan tätä tämmöstä patoa. Me ihan säästettiin teitä varten, että näette tän. Me lähdetään. Minkälainen teidän tyypillinen työpäivä on? Vaihteleva. Että joskus on näitä patoja, sitten joskus vaan kerätään rannalta roskia. Joskus kitketään jättipalsamia ja sitten on tosiaan niitä pienpoikastarkkailuja, että välillä menee yötöiksi. Yksi skootteri löydettiin Venlankaan ennen kuin Joonas aloitti meillä harjoittelijana. Se ei ollut, se oli siinä niinku puron rannikolla justiinsa, kun me katsotaan niinku näitä penkkoja tällain näin. Niin. Mitä ajatuksia siinä herää, kun tollaisia tosi omituisia objekteja löytyy niinku puroista? Tiedäkö, se on todella absurdi, että miksi kukaan haluaa heittää niinku tällaisia roskia tänne. Et kyllä se niinku inhottaa, mutta kyllä se myös tavallaan tosi paljon yllättää aina. Että miten vantaalaiset voisivat tehdä sen hyväksi, että joet olisivat parempi kuntoisia? No yksi on ainakin vieraskasvilajien poistaminen. Esimerkiksi jättipalsamia näkyy tosi tosi paljon. Keräisi vaikka kesässä yhden kassillisen jättipalsamia ja heittäisi pois, niin jokaisella semmoisella niin kassillisella on kyllä merkitystä. Rakastan mun työtä, että tää on kyllä oikeesti varmasti paras työ, mitä mulla on ikinä ollut. Siis tämä on todella todella palkitsevaa, just niinku tuossa huomasitte, että kuinka me saatiin nyt toi virta niinku tuosta aukeamaan. Että just se, että näkee sen tosi konkreettisesti, mitä itse saa aikaan. Plus se on ihanaa, että missään työssä aikaisemmin saanut niin näin paljon niinku positiivista asiakaspalautetta. Tosi monet ohikulkijat niinku pysähtyy kiittämään, että ihanaa, kun te teette tätä työtä. Et harvassa työpaikassa oikeasti tulee niinku niin usein ja niin konkreettisella tavalla se ihmisten kiitollisuus sun tekemää työtä niinku kohtaan esille. Sais laittaa vaikka enemmänkin niitä vinkkejä, minne niinku meitä tarvitaan. Mm-hmm. Koska niinku me ollaan kaupungin työntekijöitä, me ollaan kaupunkilaisia varten. Onko tällaisia vielä edessä paljon tämän puron varrella? Me ei itse asiassa tiedetä, koska me vasta aloitettiin nyt tällä niinku paikalla. Että niin sitten edetään, niinku, aloitetaan niinku ylävirrasta ja mennään sitten alavirtaa kohti. Että justiinsa sitten, jos meiltä vaikka karkaa käsistä joku hirveen roskalautta, niin sitten me löydetään se vielä myöhemmin, kun jatketaan alavirtaan päin.